No niin, nyt sitä on kotiuduttu ja ihan hyvä päivä tänään, ei mitään ja tollasta. Ja pakkasta riitti ihan mukavasti, kun lähdin liikenteeseen ja tollasta. Ja, joo, sanokaa mitä sanotte, niin meitsi rupeaa herkuttelemaan, tai kirjoitelkaa mitä kirjoittelette, mutta meitsi rupeaa herkuttelemaan tässä tällaista. Joo. Mä rupean herkuttelemaan ja tästä tää ilta lähtee käyntiin, ei tässä sen kummempaa. Mä herkuttelen ja tässä tää ilta menee mukavasti näihin. Nyt maistuis varmaan sullekin oikein mukavaa rasvaista iltaa kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.